Minkälainen on sun ihanne nainen? Käydään läpi. Hiukset. Kyllä. Minkä väriset sua miellyttäisi? Keltaiset. Kiinalaiset on kyllä aika pieniä. Kävisikö toi? No mikä ettei. Totahan höylöis mielellään. Kato vähän lihaa piiloon. Nahkajunapuksu. Okei, mä ymmärsin jo. Puhu sille. Ai nyt vaan eti. Bond. James Bond. No ei, vakavasti puhuen. Käyttääks te täällä usein? Vai ollaanko me tavattu jossain muualla? Mitä mieltä saat yhden yön suhteista? Joo, tää oli vaan lämmittelyä. Kuuntelet, katot silmiin, oot samaa mieltä. Tää on tärkeää. Imartelet sitä. Noniin, harjoitellaan. Miten? Sanot jotain kaunista. Imartele mua. Sulla on hyvät tissit. Mä toimin sun tukimiehenä. Et yritä iskeä sitä itse. Mä oon tukimies, mä tuen sua. Lupaat sit kanssa, et tee sitä. Mä lupaan, pyydä siltä tulta. Mä en polta. Kysy, haluatko drinkin? Pitääks mun maksaa siitä? No sehän se idea on, sä lahjot sen. Haluatko kaljaa? Tai ihan mitä vaan. Ota tää ja tee jotain kivaa. Siis ostat itsellesi juotavaa. 50. Tasaraha. Huumoria. Moi, mä oon Vellu, tässä on Antto. Moi. Olisiko sulla tulta? Ja tupakkaa siihen tulee. Mulla ei oo, kun mä en polta. Mitäs tykkäät paikasta? En erityisemmin. Siis mä tulin tänne ihan vahingossa. Mun piti löytää semmonen paikka kuin Vissybar. Vissybar, tuttu paikka. Mä olin siellä avajaisissa, kato mä tunnen ne omistajat. Mulla on VIP-kortti sinne, että mä pääsen milloin tahansa jonoihin. Se on kuulemma tässä jossain ihan lähellä. Joo, tosta ulos ja vasemmalle 50 metriä, se on siinä oikealla. Siis niin kuin oikealle ja sitten vasemmalle. Ei, kun vasemmalle ja 50 metriä, se on se sinne. Mä oon tosi huono suunnistaa. Voisit sä lähteä mulle oppaaksi? Joo. Helppo sit. Itse asiassa mä olin just menossa paskalle. Mulle ei oo paskahätä. Pelaat vaan omaa peliä. Lyhyesti sanottuna, unohda avausrepliikit. Pitää nyt jotain sanoa. Sano moi. Moi. Moi, siitä se keskustelu alkaa. Luonnollisesti, omalla painalla. Moi. Niin. Yllättävän kylmä on ollut vuoden aikaa nähden. Ja liukastakin. Tänäänkin kun läksin pihalle, niin meinasin lentää turvallani. Häh? Onks nää aidot? Sun neuvot on ihan perseestä. Enhän mä käskenyt sun tarttua sen. Hei! Mä näytän sulle, miten nainen isketään. Mun omalla tyylilläni. Okei, hienoa. Tiedätkö, mitä yhteistä on naimisella ja hampurilaisella? Etkö? Saanko mä tarjota sulle hampurilaisen? Tiedätkö sä, miksi naisen kannattaa harrastaa itsetyydytystä 2 sormella? Koska nää on mun sormet. Anna pillu.